Heippa! Mä aloin tässä justiin suunnittelemaan, että mitä varusteita mä tekisin näistä kaikista jäämämateriaaleista, mitä mulla on. Niin tosiaan, kun oli suunnitelmissa kuvata sitä Work With Me-videota, niin ajattelin, että aloitan nyt sitten tosiaan samalla kuvailemaan sitä. Mä keksin eka juttu, että mä tekisin tällaisen rintaremmin. Eli mulla on tällaista neonväristä nauhaa. Mä ajattelin, jos mä kiinnittäisin siihen yläreunaan tällaisen mustan hihnan ja tekisin tästä sitten sellaisen rintaremmin. Tää on tosiaan joku kengännauha, mutta mulla ei ole käyttöä tälle. Mä en vielä tiedä, että kiinnittäisikö mä tän niinku tähän yläreunaan vai laittaisinko mä tän niinku ihan keskelle tähän. Se voisi ehkä olla kivempi, jos mä laittaisin sen tuohon niinku nauhan keskelle. Tässä nyt sitten tosiaan kiinnittelin noi nauhat nuppineuloilla toisiinsa kiinni, jotta ne olisi sitten helpompi ommella ompelukoneella. No ehkä tästä voisi tehdä martingaalin. Tää sopisi ihan varmaan ok tohon. Pitää vähän nyt miettiä. Nyt mä kuitenkin mittaan tän tästä. No joo, nyt mä oon kiinnittänyt tän nuppineuloilla. Mä varmaan ompelen tän koneella tähän kiinni. Mutta mä ompelen sen sit samalla, kun mä teen jotain muita varusteita. Elikkä nyt pitää vähän suunnitella, että mitä muuta mä tekisin. Niin mä ompelen sit kaikki samalla kertaa. Mietin tässä vähän kans tällaista näyttelyriimua. Mulla olisi tän näköistä nauhaa, niin jos tulisi jollekin vaalehepalle aika kiva. No mä katon tohon ketjun ja sitten tohon. Mä varmaan teen siitä martingaalin, niin mä katon nyt siihen noin metalliosat. Mä päätin, että mä teen myös toisen näyttelyriimun tästä nauhasta. Ja mä laitan tätä vaaleaviolettia ketjua siihen sitten ketjuksi. Ja tohon toiseen mä päätin laittaa tällaista valkoista strassijuttua nyt ketjun tilalle. Sitten mä varmaan teen jonkun toisen rintaremmin tai martingaalin. Mä teen nyt toisen rintaremmin tästä narusta. Mulla on tästä tällaista leveämpää pehmonauhaa, niin mä hyödynnän sen nyt tän pehmusteeksi sitten. Se näyttää ihan kivalta mun mielestä. Katso nyt, kyllä tää nyt riittäisi toki martingaaliin, mutta jää vähän miettiä. Mä kiinnitän nyt nää kans nuppineuloilla toisiinsa, niin saa sitten ommella. Ja lopuksi vielä etin noihin loputkin metalliosat. Elikkä rinkulat ja soljet tällaiset. Joo, nyt mä ompelen tosiaan nämä nauhat kiinni toisiinsa. Tää on sen verran leveä tää harmaa nauha, että mun pitää mennä niinku molemmista reunoistaan. Mut mä uskon, että tähän riittää, jos mä vaan niinku tästä keskeltä ton ommelen. Sitten kun mä olin ekan pätkän saanut ommeltua, niin sitten mä mittailin sitä vähän tuossa hepan päällä ja suunnittelin, että teenkö mä ton niinku alaspäin lähtevän remmin myös silleen, että mä laitan siihen ton pehmusteen. Päädyin siihen, että laitan myös siihen pehmusteen sitten kepin ympärille tuleva lenkki. Sen mä tein ihan vaan tosta pehmustejutusta, koska harmaata tai tumman harmaat naru ei riittänyt siihen. Aloin kokoamaan tuota martingaalia.
Päädyin laittamaan myös noihin martingaaliosin pehmusteen. Seuraavaksi mä sit ompelin ton toisen hihnan, eli toi neonvärinen ja musta. Kiinnitin tosiaan ne yhteen. Sitten vähän hepon päällä mittailua ja rinkuloiden kiinnitystä sun muuta. No joo, mä sain nyt noi molemmat martingaalit tehtyä, niin nyt mä teen nämä molemmat näyttelyriimut sitten. Ja mä nyt en jaksanut alkaa ompelemaan näitä, koska toi kone vähän takkua, niin mä ihan teen kuumaliimalla tän. Sitten kun mä olin saanut tuon valkoisen näyttelyriimun ketjuovaille valmiiksi, niin mä kokosin samalla ton vaaleanpunaisen näyttelyriimun. Eli tein sen ihan samoilla mitoilla kuin ton toisen. En mittaa sitä nyt hepan päällä tällä kertaa, vaan mittaan niin sen tuossa puolivalmista näyttelyriimusta. No joo, mä sain tän illan työt nyt tehtyä. Eli tässä on tosiaan nämä 2 näyttelyriimua. Sitten on noin 2 martingaalia. Ja tosiaan tässä on ihan solkikiinnitys. Mä tein tähän tälleenkin myös. Mä nyt tänä iltana varmaan teen enempää, että palataan sitten huomenna. Hyvää huomenta. Nyt on seuraava päivä, tarkemmin sanottuna maanantai-aamu. Ja mä jatkan tätä Work With Metä sillä, että mä teen noi keskeneräiset hevoset valmiiksi. Ja ihan ensimmäisenä mä kiinnitän tässä nyt tolle ponimyytävälle silmät ja sieraimet nuppineuloilla. Sen jälkeen asettelin ja kiinnitin myös tuolle normikokoiselle myytävälle silmät ja sieraimet nuppineuloin. Tuolle vuonistilarille olinkin laittanut aikaisemmin silmät ja sieraimet nuppineuloille, joten mä aloitin sitten siitä ompelun. Ja nämä seuraavat klipit on tosiaan siitä, kun ompelen nyt noille kaikille 3 hevoselle silmiä ja sieraimia kiinni. Ja toki nyt en ihan kokonaan sitä kuvannut, koska siitä olisi tullut aika pitkiä klippejä. Nyt voittekin nähdä tässä, että on varsan valmiina. Eli silmät ja sieraimet on päässä. Ja samaten tässä on myös toi vuonistilari ja toi teddymyytävä valmiina. Tuolle vuonikselle tosin tuli vielä turvapilkku, mutta sitä mä en havainnut tässä videossa tehdä. Mä vasta myöhemmin luin tarkemmin sitä tilausta ja huomasin, että mä olin vielä unohtanut tehdä turvapilkun, niin se on sitten vasta myöhemmin tehty. Kun hevoset oli valmiita, mä lähdin suunnittelemaan tuollaista joulusta settiä. Eli mulla oli tuollaista punavalkoista ruuduista kivaa nauhaa tuolla. Ajattelin tehdä siitä sellaisen joulusetin, johon kuuluu rintaremmi, riimu ja riimunnaru. Tässä nyt mä teen ensin tuota rintaremmiä vähäsen
Siihen tulee tosiaan pehmusteet. Samalla mä myös aloitin tekemään tuota riimua, kun mä en ollut ihan varma, että miten toi nauha riittäisi tuohon rintaremmiin. Että pitääkö mun tehdä toi alas menevä remmi ja sitten kepin ympäri menevä remmi niin eri materiaalista. Niin sen takia aloitin tässä nyt tekemään riimua ja tein siihen niin kuin oleellisimmat hihnat. Jotta ei sitten käy silleen, että mut loppuu toi materiaali kesken kaiken tuossa riimussa. Ja sitten mä joudun tekemään joitain hihnoja jostain eri materiaalista ja sitten näyttäisi vähän tyhmältä. Niin siksi aloin myös tekemään tuollaista pehmustettua riimua tässä samalla. Ja teen tässä välissä tosiaan rintaremmiäkin sitten. Jouluisen setin jälkeen mä tein tuolle tilarille suitset. Eli sille tilattiin mukaan ihan tuollaiset mustasta tekonahasta olevat sidepull-suitset. Ja ne on tosiaan kuolaimettomat. Niin teen niitä nyt tässä. Ja näihin suitsiin tuli sitten vielä otsapantaan koristeet. Sen mä tein pikkasen myöhemmin. Ja mä en tainnut siitä vaiheesta kuvata ollenkaan niin videota. Mutta näytän lopputuloksen kuitenkin tuolla sitten myöhemmin. Ja tässä olisi nyt tosiaan suitset valmiina ohjineen, mutta ilman niitä koristeita. Tilarin suitsien jälkeen mä lähdin tekemään samaan tilaukseen kuuluvaa fliisaloimea, eli punaisesta fliisestä. Tähän ei erikseen haluttu ommeltuja reunoja, joten tein sen ihan normaalisti kuumaliimalla. Tähän kyseiseen loimeen tuli 2 hihnaa ja mä tein tuollaisesta punaisesta nauhasta, jota mulla oli ylijäämänä varastossa. Ja tosiaan näitä varusteita aina vähän pitkin tekovaihetta tietysti mittailen heppain yllä, että kuinka ne mahtuu ja että tulee sitten oikein kokoisia. Loimen jälkeen mä sitten pyörittelin tohon jouluisen settiin vielä tollasen
punavalkoisen riimunnarun. Ja tässä mä sit laitan ton klipsun kiinni tuohon riimunnaruun. Kun olin kaikki nämä varusteet saanut tehtyä, niin sit mä otin kuvat noista. Tässä nyt ensimmäisenä se vaaleanpunainen näyttelyriimu. Ihan tuli tosiaan vaaleanviolettiketju. Otin siitä vähän videoklippiäkin. No joo, ei ole hirveämmin tullut höpöteltyä tänään, mutta nyt mä kuvaan näitä myyntivarusteita. Otan niistä myyntikuvat. Ja tosiaan tässä on nyt se loimi, mitä mä tein. Eli punainen fliisiloimi 2 hihnalla. Toi oli tilaus tosiaan. Sitten on tää myyntimartingalli. Kun mä saan näistä viimeisistäkin kuvat otettua, niin mä menen koneelle ja latailen kaikki videot ja kuvat sinne. Niin sit mä voin alkaa muokkailla noita kuvia, laittaa ne myyntisivulle. Ja sit mä voisin tehdä sen tilaripostauksen. En tiedä, teenkö mä sitä valmiiksi tänään, mutta mahdollisimman mammaille kuitenkin teen sitä vielä. Tässä on nyt vielä noi tilarin sidepull-suitset koristeineen. Eli otsapantaan tuli tollanen J-kirjain keskellä ja sitten molemmin puolin sitä 2 riviä tollasta helminauhaa. Loput hommat, mitä mä keppareihin liittyen tänään tein, on nyt varmaan koneella. Eli ensin mä lataan just nää kuvat ja videot tonne. Tsekkailla tässä samalla nyt YouTuben postilaatikon, blogin kommentit tällaiset. Mä oon ne aamulla jo kattonut, mutta katon aina useamman kerran päivässä. Niin. Ja tosiaan mulla on tää mun Heppa Saaker myös myynnissä tällä hetkellä. Tosiaan täältä myyntisivulta löytyy aina ajankohtaiset tiedot, että miten mulla on myynnissä niin hevosia varusteita. Löytyy tosiaan täältä blogista kohdalta Sharon elämää. Myös sit tilaussivujen Sharon Hobby Horses kautta pääsee tänne. Eli tosiaan Saaker nyt on myynnissä. Mulla jää sitten nää tuikkujupi ja poju. Ja sen takia nyt myyn, kun ei mun noille hepoille sinänsä ole käyttöä. Jätin ne tosiaan tonne vanhempien luo. Niin ajattelin nyt myydä Saakerista uuteen kotiin, jotta ei se ole siellä vaan pölyttymässä. Tällä hetkellä täällä on nyt kaikki tuotteet, varusteet, kepparien tekomateriaalit sun muut on tällä hetkellä alennuksessa. Ja mulla on sellainen, että loppuvuoden 2020 ajan saa minkä tahansa myyntivarusteen tai tarvikkeen puoleen hintaan samalla jos ostaa hevosen. Eli jos on vaikka joku 10 suitset olisi myynnissä, ostat hevosen, niin sä saat 5 suitset siihen mukaan. Niin mä oon nyt vähän muokkaillut näitä, että jos mulla on useampi tuote samaa kategoriaa, niin mä laitan ne niin tälleen yhteen kuvaan. Niin ne on vähän selkeämmät nämä sivut. Nyt mulla tulee sitten vielä näyttelyriimuista ja noista 2 martingaalista omat kuvansa myös. Joo, tää nyt lataa vielä viimeisiä kuvia täällä. Tai videoita. Mut mä alan nyt käymään näitä kuvia läpi. Joo, nyt mä muokkailen nämä kuvat. Mä aloitan näistä myyntivarusteista ja hevosista, jotta mä saan lisättyä ne tonne myyntisivuille. Ja sitten kun olin saanut kuvat muokattua kolla sitten tehtyä noista myyntihepoista, eli tosta teddyvarsasta ja normaalikokoisesta teddyhepasta, latasin myös ne tonne myyntisivuille ja kirjoittelin niille myyntitekstit. No joo, mä päivittelin nyt nämä 2 hevosta myös myyntiin. Nyt mä
pidän varmaan hetken taukoa sitten. Sen jälkeen mä jatkan silleen, että mä lataan tonne blogiin ne kuvat tilarista ja myytävistä sun muista. Ja teen tosiaan sit tilaripostauksen. No joo, kello on nyt 6:30 ja mä sain tehtyä tän tilaripostauksenkin nyt loppuun. Elikkä mä tosiaan esittelen tässä nämä valmistuneet tilarit ja myytävät. Ja tällä kertaa mä laitoin myös tonne vähän noita varustekuvia. Eli parit tilausvarusteet ja sit myyntivarusteita. Ja sit linkkasin ton työharjoittelumaidein tonne. Ja mä en nyt tällä päivää tee enää mitään kepparihommia. Mä oon yhteensä varmaan tämän päivän aikana 9 tuntia nyt tehnyt töitä. Niin pidän loppuillan nyt ihan vapaata. Varmaan huomenna sitten aloittelen tekemään uusia heppoja, eli yhtä tilaria ja varmaan 2 myyntihevosta. Mutta siitä mä nyt en tällä kertaa kuvaile sitten tähän samaan videoon. No, pidemmittä puheitta sitten. Kiitos kun katsoit videon. Jätä kommenttia alas, jos on jotain sanottavaa tai kysyttävää. Kysymyksiin pyrin tosiaan aina vastailemaan. Mä lopetan nyt tällä kertaa tähän. Ja jatkan sitten huomenna uusien heppojen suunnittelulla. Ja samalla vähän voisin miettiä, että mitäs videota sitten seuraavaksi tekisi. Ja näillä sanoilla päätän videon. Moikka!